Erittäin hyvää päivää vaan kaikille ja tänään viilattais nää Parmakitin lohkot ja eiköhän mennä suoraan videon pariin. Nauttikaa! No niin, siinä on nyt kaikki viilailukamppeet tässä pöydällä mun takana ja eiköhän aloiteta viilaamaan ja juu. Tässä mulla on vähän näitä viilausteriä, löytyy vähän tällaista pitkää ja vähän tollastakin löytyy, mutta aloitellaan varmaan näillä, koska tää on tällainen iso, niin täällä saa äkkiä tavaraa pois. Ja joo, sen jälkeen siirrytään tähän. Varmaan nyt eka juttu, mikä pitää tehdä, niin on viilata tuolta tavaraa pois ja tuolta, että saa pytyn mahtumaan tänne lohkoihin. Ja sitten aletaan viilaamaan huuhteluita ja sen jälkeen aletaan viilaamaan läppäkanavaa. Ja joo, mä pistän tästä jonkun timelapsen pyörimään, kun viilaillaan näitä. Nyt ekana vähän tussilla merkkaillaan tonne lohkoihin, että paljonko pitää ottaa tavaraa pois, että saa pytyn tonne sisälle ja koitetaan saada tää tästä äkkiä alta pois. Joo, nyt tää sopii tänne sisälle ja tuolla on aika paljon puistettavaa. Ja joo, nyt mä alan työstään tuota toista lohkoa ja sitten kun pytty menee kumpaankin sisään, niin sitten aletaan työstämään noita huuhteluita. Tähän väliin vielä prässätään nämä vanhat petarit täältä pois, että saadaan alkaa sovittelee kammenkaa, että miten toi mäntä mahtuu tonne. Tehdään sittenkin se eka ennen kuin aletaan huuhteluit viilaa. Nyt aluksi aletetaan lämmittämällä tuota ulkokehää tällä lämpöpuhaltimella, mikä mulla on kädessä. Ja joo. Normaalisti ei yleensä joutuisi lämmittämään näitä pesiä, kun irrottelee noita petareita irti, mutta näihin lohkoihin oli koneistettu uudet laakeripesät, niin ne on sen verran timmit, että neitä joutuu vähän lämmittää, että ne lähtee mukavasti. Jaa, se lähti noin helposti. Kokeillaan toinen lohko tehdä silleen, ettei ollenkaan lämmitetä. Ei kyllä lähde ilman lämmitystä. Joo, tuolla lähtee hyvin. Noin. Irrotin tuossa samalla noin muutkin laakerit sitten samaa settiä. Joo, nyt ois laakerit irrotettu. Sitten tuolla on vielä toi yksi laakeri, niin toi pitää irrottaa hitsillä. Pitää hitsata puutti siihen kiinni. Ja joo, mä en nyt sitä jaksa tehdä. Siinä olisi nyt pytty ja mäntä tuolla paikallaan ja joo, tuoltahan se ottaa silleen. Tosta pitää vähän vetää matalemmaksi ja ohkaista ja sit tuolta pitää ottaa vähän. Eipä siinä oikeastaan muuta. Ja sit se pyörii hyvin siellä. Nyt mä tein merkit tonne, että mistä pitää ottaa pois. Ja nyt mä otan tällaisen käsiviilan ja mä teen tällä tohon tai otan materiaalia pois ton verran kummastakin lohkosta ja sit sen jälkeen voi ehkä vähän vetää vingulla tosta. Katsotaan sitä sitten. Totesin, että kiertokanki tulee niin lähelle noita lohkoja, että pakko ottaa ulkokehästä materiaalia pois. Eli otin tollasen hiomarullan ja pistin vinkuun kiinni ja sillä vetäsin vähän tosta ympäriltä. Taas nyt hyvä. Mä otin sieltä jonkun verran tavaraa pois ja nyt se on ihan hyvä. Saatan ehkä tuolta vielä ottaa vähän, mutta joo. Sitten toi pitää vielä vetää, mutta eiköhän nyt aleta tekemään niitä huuhteluita.
Nyt mä teen tussilla tuohon lohkoihin merkit, että mistä pitää ottaa pois. Ja sitten aletaan viilaamaan noita lohkoja sopiviksi tolle parmakitille. Sitten ei kun vaan vinku käteen ja viilailemaan. Aluksi vedetään tuolla vähän isommalla terällä, mutta sit ei voi noiden parmakitien huuhteluiden takia hirveän kauaa käyttää, kun ne on niin terävät noi kulmat. Niin sitten otetaan myöhemmin se sellainen vähän pienempi käyttöön, mutta tuolla nyt aluksi, kun saa nopeammin tavaraa pois. Mä vaihoin tuon pienemmän terän tohon kiinni ja pitää ottaa kohta toi pyttykoro tosta pois, ettei vahingossa viilaa sitä samalla, niin siinä kohtaa pitää sitten alkaa aina välillä vertailemaan siihen, mutta merkeistä näkee aika hyvin. Sitten vaan takahuhteluiden kimppuun ja vedetään nyt aluksi noihin kaikkiin aukkoihin raakatyöstöt ja sitten vasta sen jälkeen viilataan tarkemmin niitä. Nyt mä otin tohon mukaan tollasen käsiviilan, koska mulla ei ole oikein sellaista terää, millä saisi tollasia teräviä kulmia vedettyä. Niin vedetään tuolla käsiviilalla siinä samassa vähän. Sitten aletaan viilaamaan noita huuhteluita vähän tarkemmin ja mä levitin tollasella kultaisella permanenttitussilla vähän tohon väriä ja sitten otin tosta tollasen naulan ja vetäsin siihen kunnon viiva, että näkee mihkä asti pitää viilata. Sitten vähän porakoneella tuolla terävällä päällä niin vedetään tota terävää kulmaa sopivan kokoiseksi. Pitäis kyllä merkille hakea se uusi Dremeli, mutta ei oo tullut haettua vieläkään. Avasin nämä lohkot nyt tästä ja alkaa silleen oleen niinku aika lailla, ei nyt silleen valmis, mutta alkaa oleen niinku kohikkain tuolta. Mulla alkas tulemaan pikkusen kiire näillä, mä haluaisin päästä ajamaan. Nyt on kohta juhannusviikonloppu. Nyt mä ajattelin, että aletaan tekemään läppäkanavalle tilaa, tai ei läppäkanavalle vaan läpille. Elikkä Stage 6, ei kun ei ollut Stage 6, mutta ihan perus CR85 V-Forcet aidot. Niin pitäis alkaa viilailemaan nyt näille tilaa tonne, että mahtuu.
Ja se enemmän pikkusen ohueksi, mutta ei se mitään. Ja en ajatellut koropala laittaa. Ja jos haluaa laittaa CR85 V-Forcet ilman koropalaa Rabasan lohkoihin, niin joutuu ottaa lohkoista tosta kohtaa, mistä mä nyt poistan tavaraa, niin pikkusen viilata, että mahtuu tasaisesti istumaan sinne. Muuten sinne jää pikku rakotiivistepinna ja läppien väliin. Tuli siihen vähän vinkuiltua tilaa ja vedin vähän käsiviilalla sitten tuollaista viimeistelyä. En jaksanut hirveämmin vetää. Katso, jos jää aikaa ja huvitusta, niin sitten ehkä vedän vielä, mutta nyt ne istahtaa siihen aika hyvin. Sitten vähän merkkailla tussilla siihen, että vihkaasti pitää suurin piirtein vetää ja tohon nyt saa ihan hyvin testailtua noita läppiä, että mahtuuko ne vai eikö mahu. Nyt mä vedän aluksi vähän tuolla paksulla ovaaliterällä ja tässä olisi hyvä olla sellainen lieriömallinen suora terä, mutta mulla nyt ei ollut sellaista ja ei jaksanut lähteä kaupasta hakemaan, niin vetäisin sitten tolla, mutta se olisi tosiaan hyvä. Tästä läppäkanavan viilauksesta löytyisi ihan tuntitolkulla materiaalia multa, mutta mä nyt ajattelin, että mä näytän teille nämä kiinnostavimmat hetket, että ette te jaksa niitä katsoa kaikkea. Nyt mä vaihoin ton pienemmän ovaaliterän kiinni ja nyt vedetään sillä sellaista kohdista, mille ei saanut sillä isommalla ovaalilla vedettyä. Nyt siitä pitäisi ottaa vähän pois noista sivuista, koska näissä CR85 läpissä, kun ne on vähän leviämmät, niin ottaa sitten kiinni tonne. Nytkin ne menee sille nahkeasti menee sinne, mutta joo, tää ottaa sieltä vähän sen pois. Ja joo, tehdään se nyt. Että saa nää CR85 V-Forcet tonne kunnolla sisään, niin pitää ottaa noista sivuseinämistä tavaraa pois. Se on tarkalleen 0,7 milliä ja se on kummastakin lohkosta, eli yhteensä 1,4 milliä ja joo, otetaan se pois tosta nopeeta. Sain sivuseinämistä otettua sen 0,7 milliä kummastakin puolesta, niin nyt vedetään noin kulmat teräviksi tällaisella hiomarullalla. Sellainen oikea terä olisi parempi, mutta ei nyt ole tähän hätään.
Nythän ne läpät olisi sinne mahdutettu. Niin kuin näette, niin eihän ne läpät sinne kunnolla mahtunut, niin mä vedin niitä sitten jälkeenpäin siitä, että nehän jää tuossa pinteeseen ja en sitä sitten tuossa tajunnut kahtua. Ja joo. Kyllä niistä aika hyvät tuli tosta kanavasta. Ja tai en nyt tiedä, onko tuon yhtään se huonompi kuin mitä se oli se koneistettu kanava. Ja niin, kyllä tuolla pärjää. Pitää katsoa vähän ton pytyn kanssa sitten, että kuinka se menee tuolta läppäkanavasta sille smoothisti. Ja vettää sitä kaikki nuo pykälät pois. Että avataanpas lohkot tästä näin. Nyt mä tein tonne merkit, koska toi helma tulee vähän alle mitä tää pykälä tässä on, niin vedetään toi pykälä tosta pois. Sitten tuolta pitäisi vielä vähän pyttyä muokata tuohon koropalaan sopivaksi. Joudun ehkä vähän vielä poistamaan tuolta läppäkanavasta, koska ne on jo vähän ollut entisellä omistajalla pinteessä, niin pitää korjata tosta noi taitokset ja sitten viilalla lisää, mutta joo, viilalla nyt katoi pykälä tosta pois. Sitten tästä kun vetää tuon pykälän pois, niin sieltä paljastuu toi pinnapultin kierre ja se ei haittaa mitään. Sitä ei tarvitse paikata, että sen saa vaan antaa olla. No niin, sieltä olisi nyt vedetty toi pykälä pois ja sit vaan enää loppusiistintä koko paskalle ja tehdään männälle vielä tilaa ja sit nää on valmiit. Et sit saa alkaa kasailemaan. Voiton puolelle ollaan perkele. Jatketaan. Eli nyt tehdään se loppusiistintä, mistä mä puhuin aikaisemmin ja tässä koitetaan nyt tehdä tosta kanavasta mahdollisimman tasainen ja ei olisi kovin paljon möykkyjä ja niin, eipä siinä muuta oikeastaan.
lohkot näyttää nyt tältä. Saanko kameraa näkymään? Joo, no kyllä mä saan jonkun verran. Alkaa olemaan aika hyvät. Enää pitäisi sitten tolle männälle tehdä tilaa ja hiomarullalla tasaiseksi huuhtelut. Ja joo. Nyt mä painan Stefat tonne kiinni ja sitten otetaan kampi ja sitten vähän sovitellaan, että paljonko pitää ottaa tavaraa pois, että mäntä mahtuu siellä pyörimään ja sitten viilataan se siitä pois ja testataan uudestaan. MTC Beat. No niin, ja vihdoin viimein. Kampi pyörii lohkoissa aika hyvin. Ei ota mihinkään enää kiinni. Ja sitten vedetään vielä hiomarullalla pikku viimeistely ja esitellään sitten vähän enemmän. Yes. Sitten jos teippailee hiomapaperia tohon terään kiinni, niin kannattaa varoa, että se on hyvin siinä paikallaan, koska mulla se ei ollut, niin se pääsi vähän luisumaan siitä ja otti muutaman kerran toi terä tohon siistiin pintaa kiinni ja en sitten jaksanut jäädä niitä siihen korjailemaan.
No niin, ja pitkän ja monen tunnin jälkeen lohkot on vihdoin valmiit. Mulla meni näihin joku päälle 20 tuntia. Ehkä. Aika vidun kauan. Mutta nyt ne on sitten vihdoin valmiit kasattavaksi. Ja on kyllä aika tyytyväinen näihin. On nämä kyllä aika pirun siistit. Ja joo. Nyt vaan sitten enää ne loput osat ja konetta kasailemaan. Että tää on kyllä jees. Nää ois nyt sitten niinku vihdoin valmiit. Ja joo. Ei mulla tässä varmaan muuta. Heitä kommenttia, että mitä pidit videosta ja tilaa ihmeessä kanava ja joo, ei mulla varmaan muuta. Se olisi moro.